Moikka! Moi! Tänään on ikävä kyllä Väiski TV:n tokavika jakso. Nyskö jo? Niin, se aikahan kulkee kuin siivillä, kun on hauskaa. Ja hauskuus vain jatkuu haastatteluiden merkissä. Ootko sä kattonut Väiski TV:tä? Joo. Ootko sä pitänyt siitä? No kyllä mä ihan siitä tykkään. Okay, entä onko sun mielestä Väiski TV:stä parannettavaa? No, ei mun mielestä. Ootko sä kattonut Väiski TV:tä? Joo. Mistä asioista sä oot tykännyt? No siitä aistaisista ja jostain. Ootko sä seurannut Väiski TV:tä? Olen seurannut, joskus katsonut tuolta netistä ja sitten tietenkin joka perjantai tuosta koulusta, koulun telkkarista. Okei, ootko sä tykännyt siitä? Joo, se on ollut tosi tommonen virkistävä erilainen juttu mitä muissa kouluissa, missä mä oon ollut töissä ja hauskakin. Ootko sä seurannut Väiski TV:tä? Olen. Ootko sä tykännyt siitä? Kyllä olen. Onko siinä sun mielestä jotain parannettavaa? Ei ole, kaikki on mennyt ihan hyvin. Oletteko te kattonut Väiski TV:tä? Joo. Joo. Onko se teidän mielestä hyvä? Ihan kiva. Ihan kiva. Entä onko joku mikä on parasta Väiski TV:ssä? Mä tykkään kaikesta. Sama. Ootko kattonut Väiski TV:tä? Joo. Onko siinä jotain parantamisen varaa sun mielestä? No siinä olisi niinku hyvä olla joku niinku teks vitsi, sellainen vähän keventävää. Oletko sä seurannut Väiski TV:tä? Kyllä olen. Olen 2-3 kertaakin ehkä. Onko sä tykännyt siitä? Joka kerta. Joka kerta on hyvä. Yeah. Entä onko siinä jotain parannettavaa? No en mä usko. Kyllä joka kerta on ihan hyviä ohjelmia. Ehkä aina voi parantaa, mutta nyt se on ihan hyvä. Ai tota mieltä ne on Väiski TV:stä. Tuo oli kyllä hyvä tietää. Ja asiasta kolmanteen. Nyt on vuorossa Einstein. Hissin sallittu kuormitus on 450 kiloa. Hissiin astuu 2 ensiluokkalaista. Kumpikin painaa 20 kiloa. 3 kolmasluokkalaista ja kumpikin heistä painaa 25 kiloa. 3 viidesluokkalaista ja he painavat 40 kiloa sekä opettaja Terttu, joka painaa saman verran kuin 1 ykkösluokkalainen, 2 kolmasluokkalaista ja 3 viidesluokkalaista yhteensä. Nouseeko hissi ylös turvallisesti? Mietipä sitä. Sepä oli hankala. Siinä hississä oli paljon porukkaa. Mahtuikohan ne kaikki edes sisään? Tuo ei kyllä liity tähän mitenkään, mutta katsotaan mahtuuko sä tähän jaksoon. Se selviää nyt. Täältä säästää. Nyt kerron hyviä uutisia. Viikon loppuna lämpenee, joten nyt korvat tarkkana. Lauantaina tulee olemaan noin 15 astetta. Joten kaikki ulos pitämään hauskaa, koska muuten tulee hulluksi. Sunnuntaina on paras ilma ja melkein 20 astetta. Kaikki ulos viikon loppuna, koska muuten tulee hulluksi. PS, mulla on tänään syntymäpäivä, mutta nyt moikka täältä säästää. Tässä oli tämä jakso. Seuraavalla kerralla nähdään Väiski TV:n viimeinen jakso. Mutta siihen asti, moi moi!
Hauskuus vain jatkuu haastattelujen yhden merkissä. Jasmin! Tässä oli tämä jakso. Seuraavalla kerralla nähdään Väiski TV:n viimeinen jakso. Tässä oli tämä jakso. Seuraavalla kerralla nähdään Väiski TV:n viimeinen jakso. Ei ne! Osataan mikki. Luokkalaista kumpikin painaa 200...